No niin, tytöllä on kalaa kiinni. Ja iso! Helvetin mua. Loks! Joo. 10 kiloa. Terveys paljon. Tulla. Asetuoli. Joo. Se on, peruke on veessä enää. No niin, nyt lähdettiin juoksemaan. Mikä koukkaaja. Det är egentligen Hannes för att han gav mig Hannes tur. Och 30 minuter på ett jord här. Det var bra. Det var lite högre. Och din Hannes fick den första i foss. Vad har du gjort? Det är inte en gång när jag fiskar. Tack. Täälläkin on venemiehellä nyt kalaa kiinni. Ovat norjalaisia. Nu faller han ner på bracken, gutta. Nej! Släpp han ner på bracken. Det går ner. Den går ner. Tuolla takimaisessa veneessäkin nyt sitten on kalaa kiinni taas. Pröda håll igen. Det är kvar. Jag tror aldrig nej om fisk. Ja, kun narulla vetää ylös. Ja koukkaa veneessä. Ja kerkiä ottaa se sitten. Tämä on pieni. On se 4-5 kiloa. Tämä on iso, kato on nyt. Joo. Sehän 5 minuuttia 5 kiloa. No niin, komea kala se on täälläkin. Täällä on kaksi. Ai kaksi kalaa, joo joo. Se, nyt niitä tulee tuplasti. No sulla oli hyvä touhut sitten. Kone osa kunnossa. Veneestä päästä puolta. Pidetään kiinni vähän. Saatana kiinni. Joo, ja vielä kun matalata joutuu soutamaan. Se yksi joutuu soutamaan. Aina kun on selkä kippe, saa kaloa. Oi, kauhuja kuin. Kello on nyt 2:30 suurin piirtein Suomen aikaa. Ja
Tässä on useampi kala päästy näkee. Soutajat jatkaa työtä.